lähdetään ostoksille, mutta Taikaradio, minkälaisiin ostospaikkoihin sä nyt oikein viet meidät? Katsotaanpas. Hei, saapas, eli kenkä, me taidetaan mennä kenkäkauppaan. Istu taas alas. Nyt nimittäin sovitellaan sitten kenkiä. Minä olin ostoksilla. No minä olin ostoksilla, menin kenkäpuotiin. No ostin tömistystä, se oli tullut muotiin. Töm, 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 töm. Hei, hyvä. Heti kun laulu tarttuu, niin tuu vaan mukaan. Nyt käytiin kenkäpuodissa ja seuraavaksi voitais mennä vaikka hanskapuotiin, joo. No minä olin ostoksilla, menin hanskapuotiin. Ostin taputusta, se oli tullut muotiin. Ta-ta-taputus. Hei, nyt näkyy jo seuraava kauppa. Mennään karkkipuotiin. Siellä on ihan makuisia karkkeja. No minä olin ostoksilla, menin karkkipuotiin. Ostin maiskutusta, se oli tullut muotiin. Nyt on massu täynnä ihania herkkuja. Hei, hattu pitää olla päässä, totta kai. Hattu puotiin. No minä olin ostoksilla, menin hattu puotiin. Ostin nyökytystä, se oli tullut muotiin. No niin, hei, olipas kiva tehdä ostoksia. Kaikenlaista uutta juttua saatiinkin mukaamme. Hei, ja matkat meillä jatkuu.